Saunaan pitänyt mennä, mutta alari tuli.
sieltä ravasta pystyy päätyin. On jo niin kuin olisi sykkältä poltettu. Palleja! Siinä muuassa kuulottiin. Sitten alkoi proppaa syyttää. Niin kuin yhtään niin kuin sakkoppa ruumis oli vaan. Jota sattiaiset joukolla nävetään. Loppui pojalta siihen! Minkä tahansa muualle herkän alueella. Kellä teillä on pannu porisemassa kotona? Ei täällä ole kauheasti muodissa nykyään. Ennen sitä ei muuta juttu. Kotipolttosta. Kertoo sieltä rummuista Watson Holmes! Ja vastuunvaroistaan positiivissa meillä on täällä suorastaan kuoleman kielistä eilen hirveästi kuulemassa kuotenut Himmo! Ja siitä huolimatta, että täällä ei kovin paljon näitä kotikäyttelijöitä ole, niin tutustutaan seuraavaksi Kiljun Taikaan! We'll be right back.
Nu ska vi tala någon svenska om det passar bra. Minns du det, svenska från din skola? Det är Runkens tröter här nu. Runkens tröter är jag bekanta med. När pojkar spelar, pojkarna spelar. Här i bastu. Vaselin. Och det ska jag bjuda handel på. Men en fast för så liten dag. Och vaselin är slut förstås. Yeah! Yay! Kunniga tiden! Vokalerna står hemma. Nästa sång heter MM. Nyt ruvetaan pikkuhiljaa laulamaan Moilasestakin taas, että antaa mennä. Thank you.
Vuodelta 1989. We'll be right back.
myöskin meidän kiitoksia kiitoksia Semi, ja myös meidän englannin puhumisesta. No more English! Niin, ei unohdeta myöskin, jenkin takia täällä me olemme täällä juhlimassa Penan 26 vuoden syntymäpäivää! Paljon onnea! Ja niin se käy vielä tuo motshaaminenkin ja taivaaminen vanhalta ihmiseltä. Kyllä. Mutta ettei totuus unohtuisi, tiedättekö, että Mirkka on siirtynyt nyt palvelemaan myös ulkopaikkakuntalaisia. Myöskin Mirkkalassa on myös nykyään hotelli. Alko laittiin kiinni, että saatiin hotelli. Kolmen Alkon rakennussuunnitelma peruutui traagisesti, nimittäin koska puljusta tuli hotelliin. Ja se on taikaan. Aivan tosi. Pulju, se naiseva vessa siellä aitsin saa. Kumipiirakat siellä pyörillä pyrjötään. Terveys tarkastaa mun tupaanis, me kaksi ja koitteen sai. Kuljun paska huusi on nykyään hotellina. Kuljun paska huusi on nykyään hotellina. Vesta pöntössä jatkustajat majailee. Sillä viemärin verkostosta ei hyviä sääntöjä ystäviä. No, onko täällä Alkon ystäviä? Riittääkö kaksi Alkoa Mirkkalassa? Ei pysty. Alko ja Mirkkala lisää, all right. Alko pitää!
maalle, Alko tältä maalle, Alko Pyökkille ja Alko Turhiin ja Loppu Virtalalle myös. Loppu Virtalalle tarjoamme kirjasto Alkon. Muodissa. Edelleen. Hip ja hop. Ja täällä meillä on semmoinen HC koppakuoriainen, ettei tosikaan. MC Taakinpäivästä. Jumalauta just. Mitä sanot? HC Holmeksen Matti. Holmes! Yeah. No jumalauta, kyllähän meiltäkin löytyy tätä hittikamaa. Löytetään pojat. Ime nyt sitä vittiä. Mitä jumalauta se makkara siellä? Kuuluuko? Hyvä, että kuuluu. Papapapapapap. Mä en jää nyt. Aanpa juomaan. Alright! No mentiin kerran. Mitä mä voin täällä tarvitse? Ei kyllä. No niin, saatanasti. No mentiin kerran Moilaselle. Hakeen joululehtiä myyntiin. Ja sitten lähdimme myypään vaan. No, rahaa saimme. No kuinka paljon tää rahaa oli? No ainakin pari 300 ja piti lehdet palauttaa, mutta emmepä palauttaneekaan. Jaha, mikäs? Ja Moilasta vituttiin. Saatiin ensimmäisiä teinikäntä ja siinä tervehtyvää. Miten ne raatteet takana? Nyt kyllä tulet tänne jumalauteen. Oskar Marjasta mutsekaan hirveen. Papapapat ja pätkän ja ryhmän. Ei, kyllä tää on ihan ainoita kertoja, kun mä räppään, missä mä oon vitutunut. Mä niillä, jotka osaa. Vielä minä kehityn, saatas. Sivu vielä tonne kuntakeskuksen keskustaan. Hyvää huomenta sinne. Huomenta! Vuotestain on kouluista ulkona,
Meinas täysin unohtua, mun pitää mennä kouluun. Saatana! Kuvassani koulua teittiöön näyttää aamupalaa turva. Sinä sana meinaa, poikaahan on kännissä.
Mikä viikonloppu meni? Aha. Voi kertoa, että tulee menemään myös tänä vuonna. Kituiks. Kyllä, aina on varma asia on keskiolku. Hei!
siis on saman tien. Tässä Matti rumputunnin soittokeikan ensimmäisen setin jälkeen miettii asioita. Mitä on seuraavaksi tulossa? Mä lähden maalle! Maalle! Oliko sä Torsonin videossa, Torsonin täällä? Sä oikein menet esiin ikkulaan. Mä siirryn tonne kannuja.